Me emme enää herää aamulla. Mitä te teette? Alisa, Miksi keräätte neulasia? tänä iltana. Muumimamma, saanko jäädä? Et sinä. Tietääkö muuten noita? Anteeksi. Että olet mummosi. Minun mielestäni aikuisten ei tarvitse tietää, että minä tulen. Olet oikeassa. Oletko ihan varma, että haluat noidaksi? Syömme niitä joka vuosi ennen kuin menemme talviunille. Mummo ei oikein pidä siitä. Hän kai pelkää. Joo. Ja yksi ylimääräinen. Aha. Tämä on nipsu. No enpäs. Ei muumeilla syöty. Muumimamma oli valmistanut pelkkiä neulasia. Joku on ovella. Miksi olisi? Hyvää iltaa. Mitä? Oi. Te olette tyttäreni. Kuulkaahan nyt, muumipappa. Pappa. Mummo, Me lähdemme metsään. enkö saa vielä jäädä? Liittykää seuraamme illallispöytään. Minä en missään nimessä halua. Hyvä. Eipäs temppuilla, neiti. Noidat eivät seurustele. Minkä tähden? Noidat kiristyy. Jatketaan tästä aiheesta kotona. Tule nyt. Lunta on tullut lisää. Auttakaa minua! Me ainakin ymmärrämme toisiamme. En usko. Älkää enää ikinä puhuko, onko selvä? Mummo, minä kävelen. Älä puhu, jos ette tottele minua. Tyttäreni tulee tänne leikkimään. Mennään lähemmäs. No niin, Alisa, lähdet kävellen. Joo. Skim! Alisa putoaa. Olette kamalia. Oletko tyttäreni? Olen. Ai. Arvasin, että he ovat liian painavia. Mennään jo takaisin pöytään. Ruoka odottaa. Luojan kiitos. Olisipa minulla koti. Nuuskamuikkunen lähti vaeltamaan tiehensä, ellei jotain odottamatonta olisi tapahtunut. Ei, miksi herätit minut? Ette saa kaapilun hetkeäkään. Minä pyydän sinulta anteeksi. Mitä? Mutta minulla ei ole. Mikä hätänä? Varjele. Joulutus. Kamaluus se on, jota pitää välttää. Niin, Mihin tarvitaan? Tusseksi tarvitaan seksi. Lähden heti. Oli tämäkin aika nousta ylös. Saisinko seksi paskat? Mihin tarkoitukseen tussuja käytetään? Päin naamaa. Hyvä. Ottaisitko sinä lisää? Ei, ettekö tiedä? Emme. Jo, minulla on pitkä kiti. Vai niin. Hyvästi. Hyvästi. Kuka se oli? Joku, jolla oli kova kiikuli. Annoin hänelle. Mitä? Annoin hänelle piirasta. Paskatseksi, mamma. Hei, panna äiti latvaan. Juu. Varjelkoon. Se näyttää upealta. Huono. Äiti. Oh. Hei, kuulin juuri äsken, että joulua varten tarvitaan lahjojakin. Ei. Oletko jo keksinyt joululle lahjan? En. Oletko sinä? Minä annan tämän. Äidin silkkiruusu. Paskat saisi tulla ennen kuin kaikki ruuat jäätyvät.
Paska tulee. joulurasta. Minä en jaksa enää pelätä